No niin, tervetuloa uuteen videoon. Tällä kertaa meillä on vähän grunker-modeja. Elikkä... Oho. Niin grunker-modeja... Niin tällä kertaa ois... Niinku... Nää pitää ladata, mutta näistä ei tuu... Ainakaan mulla ei tullu viruksia. Niin... Mods? Niin mä oon jo ladannut ne. Niin tänne load mod ja sitten tästä, kun sä oot ladannut sen chippinä sinne, niin sitten sä voit niin sitä. Ensimmäinen meillä on tämmönen Minecraft mod. Tää on tämmönen, tästä sä lattaat sen. Sitten... Mä voin jättää vaikka linkit tänne. Alas. Alas. Jos jaksan. Sori jos sen laita. Niin Minecraft mod. Tämä. Voi mitä? Sitten pistetään avaa. Näin. Ottakaa te... Ainakin tietääkseni pitäisi näyttää Minecraftilta kohta. Nää pyssyt ei mitenkään niinku näytä yhtään... ...semmoselta Mineeltä. Oliko mulla on kerran tää näytti Mineeltä. Pelaa taas vähän aikaa. Ja heti kuole. Haha. Vähän mä oon pro. Pelaa kyllä tätä hirveesiä. Mutta hiljen kyllä vähän lani. Vähän sen. Miksi ei osu? Hei. Noin. Mit ai. Noni. Siellä tulee haulikolla. Ne jos teillä on nopeampi kone, niin se minemod saattaa toimia. Mut se ei voi välttämättä tää mappi, joten... Sori. Saatte itse testata. Tai no, jos te haluatte. Koska mähän livei. Laitan sen. Ja sitten... Meillä on tämmönen... Venä... Bikini bottom. Tämmönen... Paavapesu sienimodi. Että no ei siinä mitään paavopesuseita. Oh, sille, sä oot joku paavopesuseita, sille. Sitten sä menet, kun sä oot siellä bikinibottomissa. Niin sä lataat sen taas kerran ja sitten sä menet tänne mods. Load mod. Drop filet. Rip, trap, drop. Sitten täältä... Tämä. Ja katsokaa. Sitten... Kuuletteko te tämän musiikin? Elmao! En muista miten tää meni. Mut Elmao! Tässä on se yksi musiikki, se paavopesusien. Temmelin paavopesusieni mode. Näyttähän noin pesusienet täällä. Niin. Kats. Ja tässä kuuluu tommonen... Herra ja... Ai, samperi mun korvat. Anna ja sieltä tulee heti tulla. MR-dydy. Aha. Jaha. Eli tämmönen paavopesusienimodi. Sitten joku... Mulla tää ei toiminut hirveen hyvin jossa. Sanoko jos te... Ei joku ihmeen Gold Weapon mod. Sitten taas kerran. Joo, te tiedätte tästä download. Sitten... Tänne. Nein. Shell Ward Mod sieltä ja Drop File Click. Ja siis mä oon ladannut nää valmiiksi, jos ette tiiä. Aikoin sitten. Halusin vain nyt tehdä tästä tämmösen videon. Aina kyllä mitä Gold Weaponilta näytä. Kato, vähän tää on kultane.
Ei jumaa, oikein. Siitä lähti ääni. Okei. Pitää sitten ottaa. Nyt tässä on vähän vaan gameplaytä. Joo. Koska sinne, siinä oli kaikki modit. Mutta nyt vaan pelataan. Päätin. Vaikka. Saattaa tulla lisää modia, jos haluutte. Jos mä edes löydän niitä monia enää. Toivottavasti löydän. Ne oli ihan hauskaa. Mennään tänne mods, tämä. Tämä oli ihan hieno. Katso nyt. Kuuntele. Kuinka kiva ääni. Hei, mitä? Aha, tuo jäi tää modi. Pielle. Jaha. Aha. Missä Teppo maalaspaa? Seppo taalasmaa. Ei se musiikki kai on vaan yhdessä matsissa, ellet sä laittaa sitä uudelleen. Sori. Iso. Miten se ei mukaan sunnu häkkeri? Mä nyt kaikki sun häkkerit. Come on. Hei, mitä? Dibble. Fast. No. Musta tehdä näin. Fast. And we're gonna die. Joo, kiva, haha. Mitä sinä kyykit? Terve! Terve! Kuolen? No kuitenkin. Mä voin lopettaa tämän video tähän. Tämä on kestänyt vain vähän aikaa, mutta silti heippa.